Lyhtyä varten suunniteltiin ja printattiin kymmeniä pieniä ja isompia osia. Rakenne on modulaarinen ja siten hyvin huollettavissa. Lyhdyn valotasoa liikuttavat 3 steppimoottoria. Tässä testattava moottori liikuttaa hihnaa, jonka toisesta päästä lähtee johto lyhdyn valotasoon ja toisesta vastapainoon. Johtojen sisällä kulkee maa ja virta lyhdyn valaisintasoon, jossa on 2 LED-valorengasta. Niiden toimintaa ohjaa Arduino-kontrolleri. Suurin osa laitteistosta on rakennelman katolla, 1 ESP32-kontrolleri ohjaa steppimoottoreita ja 1 Raspberry Pi 5 sensoria sekä ääntä. Lyhdyn LED-renkaiden valo heijastuu diffuusoritasoihin. Värien luonnonmukaisuutta on luotu käyttäen Berlin Noise-algoritmia ja valaistus elää 3 ennalta määrätyn tilan mukaan. Etäisyyssensorin avulla vaihdetaan tiloja, jotka ovat takka, meri ja sademetsä. Tiloihin kuuluu valaistuksen lisäksi lyhdyn liike ja ambienssia sekä musiikkia yhdistelevä äänimaailma. Valmiina tuotteena. Lyhty voisi olla julkisen tilan aulan katossa luomassa tunnelmaa. Tai rentouttavana elementtinä makuuhuoneen katossa. Tällöin valaisintason liikelaajuus voisi olla suurempi, samoin lyhdyn valaisuteho. Sekä sensoriikka voisi reagoida alla olevan kohteen liikkeeseen. Prototyyppi pitää sisällään useita mahdollisuuksia kehittää lyhtyä eteenpäin.